S-Marketin pihalla, saatana. Pari on kuva. Ei se meni jo kotiin, mutta S-Markettia, silleen. Mä istun vielä. Oho! Näytäs mallia, miten lähetään. Nä, no niin, vittu, näytä mallia, perkele. Mä voin vähän rajoitua tästä. Mitä? Mä voin vähän rajoitua tästä. Niin. Kyllä se on kaunista. Kyllä se on kaunista. Ajatelkaa. Pori ja Porin olut. Porin olut. Nam nam. Täältä löytyi tällainen paikka. Tuli oikein sähköpaimia tähän ympäri. Täällä on ihan helvetisti kaikkea tykkiä ja tällaista alan rekvisiittaa. Siinä olisi ihan hyvä akseli Pasiradio studiolle. Riittäis kantavuudet, saatana. Voisi laittaa vittu vähän isompaa mikseripöytää ja silleen. Tällaista. En tiedä miltä. Mistä on keräilty, mutta jostain on joku vähän keräillyt takapihalle tavaraa. Missä me ollaan Yyterissä? Ollaan niinku Levolla semmosessa paikka. No Yyteri ja tämä tavallaan se. Joo. Levo tarkka paikka. Tällainen maisema täällä. Kyllä kelpaisi silmälepää ja Suomi suomalaisille. Suomi on hyvä paikka suomalaisille. Samaa logiikkaa käyttäen Somalia on hyvä paikka somalialaiselle. Niin, tässä tiessä näkyy tällaiset ruskeat ruosteiset kohdat. Niin, mistä tää on peräisin? No se johtuu siitä, kun tonne edessä olevan tahkoluotaan kuskataan tota ferrosulfaattia, joka lyödään laivaa ja lähdetään maailmaan. Niin sitä viedään tästä niinku pois? Juu, rekat ajelee tässä edestakaisin. Ja sitä aina vähän tippuu tohon tielle ja... No, kuten jäljistä näkee, niin sitten kaikki tää on ruskeita. Mikähän siinä on tuo luonnon vaikutus? Mutta eikö se ole ruostettavaa? Se on ihan rautaa, etteihän. Sitä käytetään muun muassa jossakin vedenpuhdistuskemikaaleissakin. Joo, ei se, se ei pitäisi olla niin hirveä. Kyllähän se tietysti, jos me kyllästetään koko alue jollain raudalla, niin ei se hyvä tietysti, jos se käy. Siinä menee myöskin junan rata, kai ne junallakin sitten kuskaa noita kamoja. Todennäköisesti. Kyllä. Mennään katsoa, mitä täältä löytyy. Tää on vettä, saatana. Sieltä muuten tulee sitä huonoa ilmaa, saatana.
tosi paska ilma saapuu sieltä. Ruotsista, saatana, taas tulee huonot ilmat. Se on oikein hyvä, kun on yöllä, niin se niin oikein leiskuttaa. Ja siellä on joku, saatana, missä se nyt on, tuolaks se on? Siellä on tollanen paatti venttaamassa. Onkohan se Ojarannan myrkkypullot siellä, saatana? Vai mistä on kysymys? Kyllä sieltä tulee, mutta on menevä. No, kohta alkaa jytisemään, saatana. Ollaan tässä täpä. Katsotaas, mitä siellä näkyy. Punaisen täpä kohdalla ollaan nyt. Minkä täplän kohdalla? Se punaisen täplä, kun näkyy siinä. Missä sä näet täplän? Siinä tuossa. Näetkö se? Niin ja toi sitten, joo. Sieltä tuolta tulee, saatana, paskaa ilma. Voi vitun vittu. Siinäkin juottola. Eikö se ole tuommoinen kahvia? Sekin. Siellä on vieras, kun se katsoi sieltä saa polttoöljyä. Minkä takia siellä on polttoöljymittari, kun eihän veneeseen enää saa polttoöljyä käyttää? Mä en ymmärrä sitäkään juttua. Tieliikenteestä ääntä kerää kyllä, mutta rohkaisuus. No, joku sanoi, että ei veneessä saisi polttoöljyä enää tuolla. Täällä ollaan. Niin mikä tää oli, saatana, tää paikka? Reposaari. Nyt kun mä ikinä muistan. Räpsee. Niin. Täällä mennään. Reposaaressa. Perkele, kun sais sen studion veneeseen ilottuun, niin olisikin ihan kiva juttu. Tää on merkki ylhäältä. Tuli merkki ylhäältä. Tuolta. Noin. Ylhäältä tuli merkki. Kyllä täällä veneitä vitusti on. Ihmisillä on veneitä kyllä. En tiedä vittu, onko noita tuollaisia, meneekö veneitä roskikseen missään? Että saisiko sellaista entraamiskelpoista venettä jostain? No mutta tuo Reposaaren VPK-vene, joka näkyy tuolla punaisella. Niin on niin. Se on Sallu Albatrossista. Pelastusveneitä. Niin. Oo. Se mikä palosi Helsingin edustaisi löysin, se on jo Kari. Hmm. No nyt se on edelleen siinä hyötykäytössä. Mutta se purettiin tuossa Mäntyluodon telatalo. Mikäs se yksi laiva, mikä sinne vittu, jonnekin hevon vittuun vietiin? Finnetti vai mikä finjetti? Mikä saatana? Tulikohan se koskaan sitten takaisin? Ei, sehän purettiin. Musta se on vähän vittu ihan ehjä laiva, saatana. Mut ehkä sillä ei ihan tähän satamaan tullut. Tarvis vähän pikkasen laajentaa, saatana. Siellä on ruma, saatana. Missä meillä on ruma rilluma? Tuolla on ruma.